Tervetuloa ja tänään meillä on arkielämäteema ja päästetään vielä Ruth sieltä sisään, katsotaan tuleeko meille muita opiskelijoita. Ja tänään mennään vaatekauppaan. Tänään treenataan vaateteemaa ja vähän keskustellaan. Katsotaan, siellä on Ruth paikalla, mutta ei ole vielä mikrofonia. Tope tuli paikalle ja Inas on tässä mun kanssa myös. Moi Ruth. Moi. Tervetuloa mukaan. Meillä on jo rekord päällä tässä. Kiitos. Haluatko osallistua puhumiseen? Joo. Hyvä, joo. Ja Tope tuli myös paikalle, mutta Topella ei ole vielä mikrofonia. Niin katsotaan. Lähdetään liikkeelle ja mä jaan, sieltä tulee Ibrahim vielä paikalle. Jaan teille nyt tästä screenin ja mä lupasin, että tänään katsotaan teemaa vaatekauppa. Ja oliko Ruth, oliko se sinun toivomus YouTubessa? Oliko sinulla toivomus YouTubessa? Okei, joo. Eli sinä halusit Suomen mestaria treenata, niinkö? Joo. Terve Tope, nyt näkyy sinun mikrofoni myös ja sitten Ibrahim, tervetuloa. Joo, moi. Joo. Ibrahim, missä kaupungissa sä olet? Mä olen Espoossa. Okei, joo. Oletko menossa lauantaina ykitestiin? Mikä ykitesti? Niin. En. Et mene, joo. Joo, lauantaina. En tiedä ehkä. Kyllä sä tiedät, jos sä menet. Joo. Joo. Eli Inas menee lauantaina. Entä Rut ja Tope? Menettekö lauantaina ykitestiin? Minä en. Okei, sä treenaat vain suomea. Terve, joo, vai treeni. Joo, okei, selvä. Ja Ruth, sä et ole menossa ykitestiin, sä olet varmaan, sä treenaat. Ei vielä, ei. Joo. Katsotaan, sieltä tulee Gwendoline vielä. Joo, mä näytän nyt, mulla on Ruth tämä kirja, mutta koska me olemme YouTubessa, niin mä en voi tätä materiaalia käyttää YouTubessa samalla tavalla, koska se ei ole, en ole kirjailija, en ole kirjoittanut sitä, mutta sä voit kysyä siitä ja mä valitsin tänään teeman vaatekauppa ja sitten kun mä otan rekordin pois, niin jos sulla on joku kysymys, niin mä voin vastata siihen. Ja aina voi kysyä, mutta mä en voi samalla tavalla share screen, jos ei ole oma kirja. Kiitos. Joo, okei. Okay. Ja Gwendoline, tervetuloa mukaan. Kiitos. Voitko myös puhua vai minkälainen tilanne ja sulla on? Voin puhua nyt. Pahoitellaan viime aikana, eikä tämä... Mä en niin jatkaa puhua sun kanssa, kun olin vielä matalla ja en ehdi. Ei haittaa. Tämä on täysin vapaaehtoista. Joo. Kaikki tulevat mukaan, jos on mahdollista ja jos on energiaa. Puhutaan vaatteista. Ja nyt mä kysyn ensin. Ja nyt jos Ruth sulla on se... Jos sulla on Suomen mestarikirja, niin sä voit katsoa sieltä kirjasta se sivu 17, niin siellä on vähän erilaisia vaatteita ja muitakin sivuja, niin voit käyttää apua sitä. Joo. No aloita Ruth, mitä sä tykkäät laittaa päälle ja millaisissa vaatteissa sulla on hyvä olla normaalisti? Mä tukasun niitä mun oma vaateita, koska mulla on fashion designer, en mä tiedä mitä nimi sun suomeksi on. Sä olet muotisuunnittelija. Niin on. Okei. Kun menen vuota
Okei, okay, mahtavaa. Niin. Mutta jos mä muutin Suomeen ja se on niin kylmä, että joskus mulla on palkut ja kengät ja takki ja pippo ja hanska. Joo. Nut. Ei voi pukeutua kauniisti, kun täytyy. Ei, ei enää. Joo, se on vähän totta täällä Suomessa, kun meillä on sen verran kylmä, niin, niin. Sitten ei aina voi laittaa ihan sellaisia vaatteita kuin haluaisi, mutta sä käytät farkkuja ja sitten lämpimiä kenkiä. Joo, tiipaita ja joo. Joskus hanskat ja pippo, jos on niin kulma aamulla. Joo, kyllä. Ja hyvä käyttää hanskoja ja pippoja. Joo. Onko sulla jotakin värejä, mistä sä erityisesti tykkäät? Mun lempiväri on musta ja pinkki ja sininen on myös. Mutta aina joo. Musta. Joo. Yhdisteletkö sä näitä värejä, mustaa, pinkkiä, sinistä? Joo. Musta. Moniko? Okei, okay, joo. Joo, yhdistellä, combine. Joo, mustaa ja pinkkiä sinistä. Joo, okei. Okay. Mä yhdistelen eri värejä. Selvä, hyvä, kiitos. No entä Ibrahim, mä kysyn sulta. Ibrahim, kun sä ostat vaatteita itsellesi, niin mikä sulle on tärkeää? Onko sulle tärkeä kriteeri hinta, laatu, minkä tyyppisiä, että on mukava tai että on tyylikäs? Joo, mulle on tärkeää sopiva koko ja hyvä hinta ja mikä hyvä väri, mikä se on. Sopiva väri. Mikä on sun lempiväri? Punainen ja musta. Mm. Joo. Mikä sun mielestä, joo totta kai sopiva koko on tärkeä. Mikä on hyvä hinta? Tarkoitatko sellainen, että on hyvä hinta ja laatusuhde vai onko se niin kuin, onko hyvä hinta halpa hinta? Joo, on halpa hinta. Ei ole kallis, kallis ei ole. Joo, okei. Okay. Hyvä. Kiitoksia. No sit mä kysyn, nyt katsotaas, Kvendalinella on joku nettiongelma. Tope, mä kysyn sulta. Tope, kun on Suomessa on 4 vuoden aikaa, nyt on syksy, sitten tulee talvi, sitten tulee kevät, sitten tulee kesä. Suomessa täytyy olla monta erilaista vaatetta. Niin, Tope, miten sä valmistaudut eri vuoden aikaan? Nyt tulee talvi. Mitä sä teet, kun tulee talvi? Onko Tope siellä? Voitko? On. No nyt on mikrofoni. Joo. Joo, sori, koska se on kiinni. No niin, joo. Miten nyt, sä valmistaudut? Nyt on talvien tuuli. Totta kai mä tarvitsen paksutakki. Ja tupahuusut. Joskus on vielä paitaa, mikä sen sisällä. Joo, onko sulla villasukat myös? Niin, villasukat ja villahanskat. Joo. Se pipu. Joo. Onko sulla, vietkö sä, kun talvi tulee, niin vietkö sä kesävaatteet pois, joku varasto tai joku, ja sitten tuot, vai onko sulla niin hyvät kaapit, että on kesävaatteet, syksyvaatteet, joo, talvivaatteet? Niin, mutta mun patio, niin se on kaikki sama paikka. Joo. Koska mä tarvin lämmin vaatteet, pitää uhot ja paksua. Esimerkiksi talvella.
Joo, okei. Okay. Mutta se on vain sisällä, jos vetipaita, jos on riittää lämpötilaa. Kyllä, joo, niin sisällä kuitenkin voi olla vähän niin kevyet vaatteet. Mutta niin, kun se ei mene ulkona, se pitää lämpöä vaatteet. Teetkö sä mitään erikoista, kun vuoden aika vaihtuu, kun syksystä tulee talvi, talvesta tulee kevät, niin onko sulla joku, onko se vaan normaali, että sä vähän katsot? Joo, mä vaan katson, mikä se ilma ulkona, mikä vaatteet pitää käyttää. Joo, joo. Katsotko sä mittarista? Niin, on se, kyllä se mittarista. Okei. Okay. Selvä. Hyvä, kiitos. No sitten katsotaan. Gwendaline, sulla oli joku pieni nettiprobleema. Pystytkö puhumaan? Joo, mä yritän puhua. Eikä mulla joo. on pieni internetiprobleemi. Okei, okay, joo. No nyt kuuluu hyvin. Millainen on sun lempivaate ja onko sulla joku inhokki, mistä sä et yhtään tykkää, mutta ehkä on pakko käyttää? No minusta lempivaate on sellainen vaate, joka sopii mulle. Eli se ei ole liian tyykä tai liian epämukava. Jos on mukava ja se on mun keho muotilla vaatteet, siis se sopii. Joskus myöskin makato hinta, jos hinta sopii, vaikka se on suosittu brandi tai sellainen, mutta jos hinta on hyvä, ja miksi ei mä osaa se? Joo, mutta onko sulla nyt kotona joku sellainen, että jos sä kotona saat valita, mitä sä laitat päälle, niin onko sulla joku sellainen ihana pusero tai hame tai housut tai joku, josta sä tykkää tosi tosi paljon? Ei, mulla ei ole lempivaatteet tai lempivaarit, en. Joo. Mulla on tää villapaita, mikä mulla nyt on päällä, niin tää on aika kiva. Mä en tiedä, tämä materiaali on sellainen aika ohut ja ei ole kuuma, ei ole kylmä, mutta on tosi mukava. Okei. Onko sulla joku sellainen vaate, mitä sä et koskaan haluaisi laittaa päälle? Esimerkiksi pipo, kun on kylmä, niin onko joku, mistä sä et tykkää yhtään? Millä en tykkää korkeasta päällä? Se talvi liian korkea, joka on mikä se oli asti, liian korkea talvisaapat, joka on se, mikä se oli, odota, mä mietin se sana. Eli talvella on niin kun, ihminen aina kautta se saapat, mutta se on sellainen saapat, joka on liian korkea. Tarkoitatko korkeat korot? Ei ole korot. Niin kuin sen niin kuin, mikä on niin suomeksi? Se ei, tämä ei tule. Se onko ne polvet? Polvet, joo. Joo. Joo, en tykkää sellainen sapa, joka on polve asti. Aha, joo. Sitä joo. en tykkää. Joo. Korkeista saappaista, jotka ulottuvat polviin saakka. Joo, niin. Okei. Joo. Mä en eli sulle, se. Onko sulla semmoiset niinku nilkkurit? Nilka, joo, nilkkurit? Joo. Joo, nilkkurit mä tykkään. Joo. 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 Ja mä en tykkää korkea saapak. Joo, okei. Okay. En osaa ihan sitä kautta. Joo, joo. Joo. Vaikka se on ihana, mutta en osaa sitä kautta. Niin, ne on kivan näköiset ehkä, mutta joo. sitten ei sovi sulle. Ei sopi mulle, joo. Okei, okay, hyvä, kiitos. No sit täällä on vielä muutamia kysymyksiä. Tehdään niin, että Inas, sä voit ehkä vielä kysyä jotakin vaikka Ibrahimilta. Täällä on esimerkkikysymyksiä, ei tarvi olla samat, mutta kysy joku kysymys vaatteista Ibrahimilta.
Eli minä kysyn. Sinä kysyt. Joo. Niin. Te mitä minä kysyn? Mitä saada tavalla juhliin? Kulan kaupan. Että mä luulen, että mun hyvä kysymys, että mitä saa laittat päälle, jos menetkö juhliin tai kulaan tai kaupan? Joo, mä laitan vaatit, takki tai ihan kaikki tarve ulkona, mä laitan päälle, sitten mä menen kaupaan. Sä laitat takin ja entäs mitä sä sen takin alle laitat? Joo, sitten joo, ihan kaikki, mitä tarvitsee ulkona kylmä ja kengät tai kaikki. Joo, eli pipo. Joo, eli sä käytät pipoa ja jotakin lämpimiä kenkiä. Joo. Haluatko sä kertoa erikseen, onko sulla joku juhla-asu? Ei juhla-asu. No sellaiset siistit normaalit vaatteet. Joo. Niin, okei. Okay. Kysy Ibrahim Inasilta. Okei. Okay. Okei. Okay. Mitä sä pidät päällä kotona? Aina minä pidän pukautua kevyt vaatteet ja vaalia värjeitä. Esimerkiksi mekko, kevyt mekko tai bujamat. Ja me en tukka lohut hihat, me tukkan pitkät. Hihat, me tukkan lyhyt hihat ja melkein että mekko tai bujama että olla lyhyt myös, koska että mä haluan olla rauhallinen ja mukava kotona ja sitten se nämä vaatteet auttaa minua että teet mun kotihommat eli kotitehtävät rauhallisesti että esimerkiksi ala anna mulla jotain vaaria tilanne, jos esimerkiksi pitkä hiha tai niin, että minä voin liikuta sisällä sujuvasti. Mm. Niin. Haluan liikkua sujuvasti tai en halua, että ne vaatteet häiritsee mua, kun mä teen niin, erilaisia. Jos se on pitkä ja leveä. Samassa aikassa, että me en tukka kepiä vaatteet, se on tiukka minua. Niin. Joo. Joo, ja mä annan sulle sellaisen sanan kuin kiristää. En tykkää, että vaatteet kiristää mua. Eli ne ei ole tiukat silloin. Ne ei kiristä. Hyvä, kiitos kysymyksestä ja vastauksesta. Ja sitten Ruut, kysytkö Topelta jotakin? Joo. Millainen on sun lempivaatteet entä ihokki? Lempivaatteet. Lempivaare. Mikä se on? Lempivaate. Joo, lempivaate. Se on sellainen, mistä sä tykkäät. No, mä aina tykkään tipaita. Opettaja, mitä se tarkoittaa inhokki? Entäs se on niinku, ei-lempivaate, sellainen, jota sä inhoat, et tykkää. Joo, mä en tykkää esimerkiksi, kun liian iso mulle. Se on varmaan sopiva vaate. Joo. Hyvä. Tope niin? kysy Ruutilta kysymys. Okei. Okay. Mitä sä laitat päälle juhliin kylän kaupan? Um,
se on juhla, sitten mä laitan päälle hieno mekko. Mm. Se on ja hieno kolkeet kengät, mm-hmm. onko? Ja joo. Joo, hyvä. Laitatko koruja myös? Korvakorut tai? Joo, ja meikkaa ja mä teen mun hiukset kauniit. Meikkaan ja laitan hiukset kauniisti. Niin. Joo, saatko itse laittaa hyvin vai tarvitsetko kampaajan tai ystävän? Ei mä tarvii, joku tekee mun hiukset, mä tekee oma hiukset. Okei, okay, joo. Mä laitan. Laitatko sä myös, mikä se kynsi maalla? Mikä se? Kynsilakka. Kynsilakka. Mitä tää on? Käytkö tämä kynsilakka? Neil. Ei. Ei, okay. Minulla on paljon homma kotona, en tarvitse laittaa jotakin. Aina on paljon tuota kotona. Niin. Sitten ne nauta pahalta, jos minulla on jotakin. Mm. Niin, jos tekee paljon työtä käsillä niin. Ja hoitajat myös ei taida saada, ei saa laittaa, se on ei. Kielletty. Hyvä. Kiitos paljon ja kysymyksestä ja vastauksesta. Ja nyt mä kysyn vielä, Gwendoline, sulta. Onko sulla joku vaateaddiktio? Onko sulla kenkäaddiktio? Tai kun sä menet kauppaan, niin jos sä näet jonkun ihanan hameen tai jotakin, niin onko sulla joku sellainen, mitä sä et voi vastustaa? Sä haluat aina lisää. Joo, mulla on... Mun lempikengät on aina lenkkarit. Okei, joo. Koska se on helppo laittaa ja helppo kävellä. Ja mulla on aina kiire. Kun mulla on lapsen kanssa, ja se on helppo niin kun hoitamaan lapsen matkalla sen lenkkarin kanssa. Mutta jos mulla on niin kun juhla, joka mä menen yksin. Siis mä vaatin aika, siis mulla on aika laittaa kaikki juhlin asutet päälle, meikkaan, hiukset, kaikki ihan uku. Siis mä voin harvoin laittaa korkia kengät päälle. Mm. Joo. Onko sulla monet kengät? Mulla on liian monet kengät, joka niin. Se osa mä en ikinä kokeilla. Joo. Mun kenkäkaappi on siellä paljon, joka on uusi ja en ikinä niinku siellä. No niin. Joo. Sä olet vähän sama kuin mun naapuri. Hän tykkää kovasti kengistä. Hän aina katsoo, että on tosi kauniit kengät ja sitten ei ole aikaa käyttää vaan niitä mukavia. Mä tykkään kengät ja laukut. Mm. Mä tukan laukut ihan paljon, tosi tosi paljon laukut. Mulla ei ole enää aikaa sitä kautta. Niin, ei ole sellaisia tilaisuuksia. Elämä on enemmän arkea kuin juhlaa ja sitten ei voi aina käyttää. Käytätkö sä vähän vai paljon rahaa vaatteisiin? Ei paljon rahaa, mutta koska mä tykkään ostaa laukku, suosittu laukku. Mm. Ja siis joskus mä säästän rahaa ostaa se. Mm. Mutta vaatteet en valita, mä ostan mitä vaan vaatteet, joka sopii mulle. Joo. Joka on syvästi, mutta laukku mä tykkään se. Ja myöskin kengät. Sitä mä voin ostaa, vaikka se vaatii paljon rahaa. Jos mulla on, mä ostan. Joo, että niitä erityisesti. Hyvä. Joo. Hei, kiitos kaikille. Nyt meillä on lämmittely valmis ja mä luulen, että me otetaan täältä
nyt situaatioita, että kaikki pääsee puhumaan. Ja nyt ainakin täällä on Inas oli menossa lauantaina ykitestiin, niin nämä ovat niitä tilannetehtäviä, situaatiotehtäviä. Ja siellä testissä tulee monta situaatiota. Siellä tulee ehkä 6, 7 tai 8. Ja sun pitää katsoa tämä tilanne ja sitten reagoida, puhua aika nopeasti. Niin otetaan tästä nyt muutamia tilanteita. Ja sä voit Inas aloittaa. Sä olet nyt vaatekaupassa ja sä et löydä kaupasta sopivaa kokoa. Ja sä voit ajatella, että mä olen nyt myyjä. Mitä sanot? Hei, anteeksi. Minä haluan ostaa tämä paita, mutta mä illausin koko L. Voisitko tarkistaa, onko teillä varastossa koko L? Tai jos tässä tämä paikassa ei ole, voisitko tarkistaa toinen paikka, toinen HM, missä lauda tämä koko? Koska mä tarvitsen sitä ensi viikolla, mulla on juhla. Okei, okay. Hyvä. Kiitos. Ja tässä oli jo aika pitkä puhe. Eli siellä sitten, mä en nyt laita tähän teille kelloa näkyviin, mä voisin ehkä laittaa tähän näin, niin pääsette vähän siihen tuntumaan, että miten paljon aikaa menee. Se on noin 20 sekuntia, 30 sekuntia. Eli tähän tehtävätyyppiin riittää aika lyhyt repliikki. Se oli oikein hyvä, sä puhuit paljon lisää. Hyvä. Ja sitten Ruut. Sulle tulee numero 2 ja sulla on, tiedätkö mikä on reppu? Joo. Joo, sulla on reppu ja sä kävit vaatekaupassa, ehkä sä sovitit villapaitaa tai mekkoa ja reppu unohtui vaatekauppaan. Sä menet ja katsot sitä, mutta sä et näe sitä enää. Ja nyt sä puhut, mä olen myyjä, sä kysyt sinun reppua. Kerrot, millainen reppu se on. Mitä sanot? Hei, anteeksi. Mä olin vaatteet tai mitä. Joo, hyvä, sovittamassa. Ja kun mä tulin, laitan se takaisin, koska se oli liian koko pieni. Ja sitten mä en luottanut mun lepun mihinkään. Voisitko auttaa? Mun lepu oli punainen vaali ja se oli sisään mun kaikki tavaroita. Se on niin talkia mulle. Voisitkohan auttaa mulle? Tavaroita. Siinä mun reppu oli punainen ja siinä oli tärkeitä tavaroita. Voisitko auttaa mua? Tosi hyvä. Ja sama juttu, se oli ihan pitkä puhe. Voi riittää lyhyempikin, mutta kaikki tärkeät informaatiot siinä tuli. Tosi hyvä. Kiitoksia. Onks Ibrahim sulle ehkä tuo numero 3. Sä olet vaatekaupassa ja sä et löydä kivaa väriä kaupasta, mutta kuitenkin joku ehkä teepaita, ehkä pusero, ehkä farkut, joku vaate. Sä haluaisit sen, mutta se väri ei ole sopiva. Mitä puhut? Mitä sanot? Onko Ibrahim siellä? Sori, okei. Okay, nyt on mikrofoni myös. Hei, anteeksi. Onko teillä sellainen vihreä varkot?
sellaiset vihreät farkut. Kerro vähän lisää, mitä farkkuja sä tarkoitat. Tässä on 10 erilaista. Sellaiset farkut. Kerro joku tarkempi. Sellainen farkut. Mä en tiedä, mikä se farkut. Joo. Voisitko sä sanoa, että niinku samanlaiset kuin tässä? Joo, tässä. Samanlaiset kuin joo. Tässä, mutta väri vihreä. Okei. Okay. Vihreä väri. Mutta vihreät. Okei, okay. Joo. Sellaiset, jos puhut englantia, niin kuin such, mutta sitten samanlaiset, similar. Se on niin kuin, silloin se on vähän ehkä lähempänä. Lähempänä. Mikä on englanti? Touch? Mikä se on englanti? Touch? Sellaiset on niin kuin such ja sitten, sitten samanlaiset similar. Niin siinä on vähän merkitys, idea lauseessa muuttuu. Hyvä, kiitos. No sitten on Tope, sun tilanne. Numero, oliko se toi 4, siellä on nyt alennuksia, kuupas, mutta se, joo, se vaate, joka sua kiinnostaa, niin sä et löydä siitä sitä paperia tai sitä hintaa, sitä hintalappua, ja sä haluaisit tietää, että onko se normaali hintainen vai onko se alennustuote. Mitä sä sanot? Okei. Hei, anteeksi. Onko tämmöinen vaate, että on siellä myös alennus tai normaali hinta? Koska mä haluaisin tämmöinen, mä tykkään tämmöinen vaate, esimerkiksi paita. Joo. Mä vain kysyä, jos on tämä mukana, on alennuksia vai ei ole alennuksia? Mm. Onko siinä alennus vai ei? Koska siinä ei ole hintalappua, mä en tiedä. Niin. No, joo. Eli onko tämä vaate myös alennuksessa vai onko se normaali hintainen? Mä tykkään siitä, mutta en. Joo. Okei. Kiitos. Tapaan tämä aina, että kun me tulen noin, se on sama, että mä sanoin esimerkiksi alannuskuulu, onko se alannuskuulu, onko tämä kuulu, se on onko tai ei? Ei. Se, sä voisit ehkä niin kuin, ehkä sä tarkoitat sanaa sisältyykö, esimerkiksi jos sä oot niin kuin ravintolassa, niin. Niin sä voit kysyä, että sisältyykö tähän mun ravintolaruokaan kahvi. Se on niin kuin included. Mutta tässä se ei ole ihan sama, että se on se, että onko, se täytyy kysyä vain, että onko tässä alennus tai onko tämä alennuksessa. Se kuuluu sana ei sovi tähän lauseeseen. Joo, hyvä kysymys. Ja ymmärsin idean, mitä luulen, että ymmärsin, mitä tarkoitit. No hyvä, kiitos. Sitten Gwendalyn, sun vuoro. Ja nyt sä etsit jotakin tiettyä materiaalia. Sulla on joku erityinen materiaali, mutta tässä kaupassa ei ole. Mitä sanot? Tai et ainakaan löydä sitä. Materiaaleja voi olla silkki tai puuvilla tai pellava tai joku, ehkä nykyään on paljon bambua, bambuvaatteita, minusta tosi mukavia, ainakin bambussukat ovat mukavat. Onko Gwendalyn sinulla, joo, voitko sanoa? Anteeksi, en kyllä hyvin, kun se, niin kun katku, se it was breaking. En kyllä hyvin. Voiko sanoa uudelleen? Joo, eli haluat jotakin erityistä materiaalia.
kaupasta. Okei. Okay. Mitä sanot? Anteeksi. Mä etsimässä silikimateriaali, mutta täällä en löydy. Onko teillä muita materiaali? Kuten tämä. Onko vielä muilla varastossa tai jossakin? Tarkoitatko, että onko toisessa paikassa? Esimerkiksi varastossa. Joo, onko muualla? Onko muualla? Okay. Esimerkiksi varastossa tätä materiaalia. Onko varastossa silkkiä? Muualla. Elsewhere. Okay. Jossakin muualla. Hyvä. Kyllä. Kiitos. Mikä on se suomeksi display? Anteeksi, mä en kuullut. Display. Esimerkiksi vaatekaupassa on niin kuin erilainen vaatteet, joka sä voi niin kuin katsoa, mutta se voi Joo. olla vielä varastossa. Mikä on se suomen kielellä? Olisikohan se näyte tai näyte. Joku, se voisi olla näyte sellainen, mikä on niin kuin esillä. Joo, esillä on se sana, esillä. Malli, niin, joo. Malli. Joo. Se voi olla malli tai sitten näyte, että se on niin kuin se, mitä sä voit katsoa. Joo, joo. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Niin, ehkä. Hyvä. Kiitos. No, tässä oli nyt esimerkkejä niistä situaatiotehtävistä, ja siellä ykitestissähän ne tulee aika nopeasti. Jos sä menet sinne, niin sä katsot, tutustut tähän tehtävään ja sitten puhu. Ja sulla on noin puoli minuuttia, vähän joskus lyhyempikin aika puhua. Mutta sitten mennään seuraavaan tehtävään, ja tämä on kertominen, storytelling, ja tähän voitte varata aikaa, semmoisen voitte antaa tästä 1,5 minuuttia pienen puheenvuoron jokainen, jos löydät tästä jonkun sellaisen tarinan, mistä haluat kertoa, niin tämä on ok, ja sitten mä tarkistan, onko mulla täällä vielä. Mulla on täällä sitten vielä mielipide. Jos sä et löydä kertomisesta sopivaa, niin sä voit antaa myös mielipiteen. Sä voit sanoa mulle sitten, että en halua kertoa, haluan sanoa mielipiteen. Niin Ina, sä voisit aloittaa. Oi. Ja. Minä jännittää, kun mä haluan alkaa. Niin, minun vaate. Kaappiini, eli kaappi, te, mitä... Joo, mitä joo ja tämä tarkoittaa sitä, mitä siellä on sisällä, eli mitä sun vaatekaapista löytyy, mitä sieltä löydät. Että, ensimmäinen, kun mä olin niin nuori, mä tykkään ostaa paljon vaatteet ja erikseen vaatteet, mutta kun mä tulin tässä Suomessa, minä en ostaa paljon vaatteet, koska se on vähän vaikea ja siksi, että minä yritän, että ostaa joka tuuli yksi tai maksimum kaksi kappale, eli esimerkiksi juhlavaatteet kaksi kappale tai esimerkiksi mutta ja korkia kengät esimerkiksi kaksi tai kolme maksimum, mutta yleensä, että mä ostin normaali tai sportti vaatteet, eli paljon farkut mulla on, paljon paitat ja, tai teepaitat ja takkia, että mulla on monta takkia, koska tässä Suomessa, että saa muutu paljon. Esimerkiksi talvella mulla on kaksi tai kolme takkia, syksyllä mulla on kaksi ja kesällä, että mulla on tosi uhut takkia. Niin.
Ja totta kai, että huivi, että se on tosi tärkeä mulla talvella huivia ja paksusukat, eli villasukat ja hovakingat. Ja niin. Ja villasukat. Onko sun vaatekaappi ihan täynnä vai onko siellä tilaa? Onko siellä on vapaita paikka? Se on täynnä. Joo, niin. Eli ja totta täynnä. Kai, että mä tarvitsen lisäksi, että kotivaatteet, niin, mutta se on aina, että se on pieni vaatteet ja kevot ja ohut. Joo, vaatteet. Kyllä. Ohuet vaatteet on erikseen. Joo. Ja mä luulen, että se on juuri aika monella tämä sama ongelma kuin sulla, koska se sää vaihtuu tosi paljon, niin ei oikein koskaan tiedä, että mitä voisi laittaa päälle. Aina pukeutuu vähän väärin, koska sitten on joko liian kylmä tai sitten liian kuuma. Kiitos. Ja hyvin meni, ihan turhaa jännitit. No sitten Ruut, sun vuoro. Ja saat valita A, B, C tai D ihan mikä vaan, tai sitten mielipide, jos tässä ei ole hyvää. Mistä haluat kertoa? A. Ei. C. Joo, joo. Niin, kun sä suunnittelet itse, niin sä... Niin. Hyvä. Mä tukkaan suunnittele mun oma vaatteita, koska mulla on idea, mitä minä haluan. Se on myös kiva, että minä teen, mutta mitä minä tukkaan. On myös ihana olla creative. Kreatiivi. Joo, luova. On ihanaa olla luova. Joo, luova. Ja osa teen mun vaatteet ja sen silloin, kun mä pukea se päällä olen. Niin ihanaa, että se on mun käsityö. Se tuntuu tosi ihanalta. Tosi ihanalta, että se on mun käsityö. Ja sitten en mä maksa, se ei ole maksa paljon, koska voi ostaa materiaalia ja sitten teen oma vaatteita. En kävi kaupassa. Joo, onko sulla ompelukone? Joo, on kotona. Joo. Kyllä sä voit säästää tosi paljon ja sitten sun vaatteet on aina uniikkeja, ne ovat sinun oman näköisiä. Niin. Se on tosi, tosi hieno ja arvokas taito ja käsitöitä. Mä ajattelen, että ihmiset tekee ihan liian vähän käsitöitä, koska se on, sä sanoit sen sanan luova tai luovuus, niin se, sä voit laittaa siihen paljon itseäsi ja sitten sä näytät juuri siltä, miltä sä haluat näyttää. Tuntuu ihanalta, koska mä olen itse omin käsin tehnyt mun omat vaatteeni. Joo. Hieno. Kiitos, Ruut. No sitten, Ibrahim, löytyykö tästä sulle joku, mistä sä haluat puhua, vai katsotaanko jo seuraavaa sivua? Okei. Okay. Tämä D mä valitsin. D, okei. Okay. Joo. Joo, hei. Mä jos mä menen vaatikaupan, jos mä näin hyvä vaatit, sitten minä menen pakko ostaa ja mä tykkään hyvä vaatit, jos vaatikaupassa löytyy hyvä vaatit tai hyvä näköinen vaatit, hyvä väri ja sitten mä ostan. Hyvän näköisen ja hyvän värisen. Joo.
Onko sulla joku tietty kauppa? Tietty kauppa. Niin, onko joku suosikkikauppa? Just, haluan ne paljon vaatit se Vila-merkki. Joo. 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 Menetkö sä, puhutaan, voi olla verkkokauppa tai sitten puhutaan kivijalkakauppa. Eli kivijalkakauppa on se fyysinen kauppa, niin ostatko sä verkosta mieluummin vai kivijalkakaupasta? Joo, mä ostan joskus verkkokaupassa ja joskus kivijalkakauppa, mikä se. Joo, joo. Tämä on niinku kivi, se on se kivi ja sitten jalka, se seisoo, siinä on niinku ehkä kiviä siellä alla ja sitten se seisoo omilla jaloilla siellä, että se on fyysinen kauppa, se sanotaan kivijalkakauppa. Joo. Onko sulla aina onnistunut vaateostokset, jos sä ostat verkkokaupasta? Joskus ei, joskus tuli jotain ongelmaista. En onnistu ostamaan. Joo, joo. Se on, siinä voi syntyä hauskoja tarinoita, jos joo. ostaa verkkokaupasta ja ehkä täytyy palauttaa. Joo. Hyvä. Okei, kiitos. Tope? Anteeksi opettaja, että kivijalkakauppa, onko se paikka? Tämä joo. on ensimmäinen kuule kivijalkakauppa. Joo, se on siis, se on, kun se kauppa ei ole internetkauppa, vaan se on, sä fyysisesti voit kävellä sisään ja katsella ja kokeilla niitä vaatteita, niin se on sellainen fyysinen kauppa. Okay. Joo, käytkö usein? Eli tarkoitatko normaali kauppa, että mitä? Normaali kauppa, kyllä. Normaali kauppa, joo, totta kai jo. Joo. Niin. Joo. Ja se normaalisti se on esimerkiksi juuri vaatekauppa tai sitten joku sellainen huonekalukauppa tai joku, jossa on fyysinen se kauppahuone tai kauppatila tai kauppatalo löytyy. Tope, joo. Löytykö sulle tästä? Mä kokeilen ehkä B. Mistä ostan vaatteeni ja miksi? Joo. No yleensä mä ostan vaatteeni aina urheilukaupasta, esimerkiksi stadionista ja Intersportista, koska mä tykkään tuommoinen, esimerkiksi jos talvilla se hiitupuukko, mitä se hiitupuukko? Takki ja sitten huusut. Sitten mitä sanot? Se miksi jos tarvitaan hiitä, tarvitsee sauvat ja hanskat ja monoja. Ja mä tykkään paljon myös orjallista. Ja esimerkiksi myös on kisalla ostetaan sen juoksukengät tai paita, urheilupaita. En tiedä. Ja aina jos kun mä haluan urheilupaita, mä aina ostaa tuolta kaupasta. Minkä paidan sä haluat? Se on orilopaita. En tiedä mikä se on. Se on siellä. En tiedä mikä se on. Miksi se on? Se on siellä. Onko ne sellaisia hengittäviä, että kun niin, sä juokset tai hiihdät? Joo, että ne on niin. Sellaisia niin kuin... Se on kestävä vettä. Jos, joo. Tai ilmaa. Ei mene sisään. Joo. En tiedä mikä lähinnä. Eli... suojaa sateelta esimerkiksi tai kosteudelta. Niin. Joo. Siellä on en tiedä, mikä se on materiaali. En tiedä, mikä se on. Aina sanoisin, että siellä on tuommoinen merkki.
Joo, ne on sellaisia tyypillisiä sporttivaatteita, että jos sä urheilet niin, paljon, niin sitten on hyvä, että sun vaatteet on hengittäviä, ne hengittää. Ne hengittäviä. Laittaa, hiki kyllä. Menee pois ja ei tule kylmä, kun se hiki jää iholle, vaan se kostea ilma menee pois. Ja niin, ne on tosi, tosi hyviä, kun sä urheilet. Kestää vettä, jos sä juokset tai hiihdätkö sateessa myös. Ainakin ulkoilet sateessa. Se on monen materiaali. Joo. Se voi olla niin kuin tuulipuku tai se voisi olla vedenpitävä ehkä. Vedenpitävä, niin. Hengittävä. Ja sitten oletko sä kuullut sellaisessa kuin tekniset vaatteet? Tekniset vaatteet. Joo. Että ainakin jos joku mun yksi ystävä retkeilee, hän menee metsään ja sitten siellä myös on hiki. Ja sitten jos nukkuu esimerkiksi kylmässä metsässä, teltassa tai jossakin, niin täytyy olla tällaisia hengittäviä vaatteita. Niin hän sanoo aina, että tekniset vaatteet. Eli siinä on tietty sellainen spesiaalitekniikka vaatteissa. Niin, joo. Joo, mä luulen, että sulla on sellaisia. On tuommoinen. Joo. Suojaa sateelta, kosteudelta. Joo. Että mä haluaisin jotakin urheilijan teknisiä vaatteita tai hengittäviä vaatteita, voit kysyä kaupassa. Siellä on myös mukana se ilma. Ei helppo mennä sisään. Ei mene läpi. En tiedä, mikä se tarkoittaa. Joo. Eli kestää vettä, mä kirjoitin. Tai sitten vedenpitävä. Vedenpitävä, eli siinä on sellainen materiaali pinnassa, että se ei voi olla tietysti Gore-Tex joku, jos on kengät. Niin, Gore-Tex. Tai... Kyllä, Gore-Tex. Joo, nämä on tärkeitä, jos sä urheilet Suomessa kylmällä säällä ja sateisella säällä. Niin hyvä. On. Kiitos. Hyviä sanoja, kiitos Topelle. Joo, kiitos. Sitten vielä Kvindaline, onko sulla minkälainen, voitko kommentoida? Joo, mä voin. Joo. Sä voit nyt aloittaa ja sitten toiset voi kommentoida myös. Eli sä voit valita tästä nyt ehkä B:stä. Tai C:stä. Me ollaan puhuttu jo tuosta A:sta vähäsen, niin onko sulla tärkeää ekologiset asiat, eettiset asiat, kun sä ostat vaatteita? Se on tämä B. Tai sitten ostatko sä mieluummin laatua, joka kestää 10 vuotta, vai ostatko sä halpa vaate, joka sitten ei ehkä kestä niin paljon, mutta hinta ei ole korkea, niin haluaisitko sanoa sinun mielipiteen B tai C? Valitsin C. Joo, okei. Okay. Minusta molemmat on hyvä, että laatu ja vaate, joka kestää. Eli vaate, joka kestää ja myöskin halpa, joka menee heti. Mutta se riippuu tilanteessa. Jos on arkivaatteet, joka kautta joka päivä elämä, siis minä en tarvi miettiä, jos on laatua. Jos se sopii mulle, jos on mukava ja jos on kaunis, siis jos se menee heti rikki, siis ostan uuden. Mutta jos on laatu, mä tykkään vaihtaa vaatteet joka kerta. Mä en halua niin kautta sama vaatteet pitkän aika. Siis mä haluaisin ostaa paljon vaatteet. Mutta jos on niin juhlavaatteet, sellainen vaate mä voin niin miettiä
laatua ja joo. Ja suosittu vaatteet, mutta jos on arkielämä vaatteet, en välitä, jos on se kestä tai ei. Hyvä, kiitos. Eli Gwendoline kertoi, että arkivaatteet voi olla ehkä halvempia ja ei ehkä niin korkeaa laatua, kunhan on mukavia ja niissä on mukava olla, sopii. Mutta sitten juhlavaatteet voi olla vähän ehkä laadukkaampia, ehkä vähän kalliimpia. Oletteko samaa mieltä? Oletko Inas samaa mieltä vai eri mieltä? Joo, se on noin samaa mieltä, että aina jos juhlavaatteet, mä tykkään, että se on jotain hyvää ja hyvä laatu, ehkä mä ostan sitä kalliimpi tai kallis. Mm. Mä tiedän, että mä en käytä sitä paljon, mutta en tiedä, se on yksi kerta tai kaksi kertaa, mutta pitää olla hyvänäköinen. Mm. Mutta esimerkiksi kaulun vaatteet, se on keskellä. Se on, mä ostan jotain keskellä. Ei ole tosi kallis, ei ole tosi halva, koska jos ostaa joskus, kun mä ostin jotain cheap. Se on menee huonosti nopeasti ja sitten menee pitää ostaa uudelleen. Siksi että mä katson hinta ja laatu. Mm. Ja se on, mä ostan jotain keskelle. Mm. Niin. Joo. Ja kotona on myös, koska mä kauttan tämä vaatteet paljon kotona, kun mä tehnyt, kun mä teen kotitehtävät, sitten mä tarvitsen se on, jotain ei ole niin hyvä, mutta se on hyvä. Mm. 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 Siksi me en kannata ostaa jotain tosi halpa. Joo. Mm. Niin. Se on sama, että minä maksan toinen kerta uudelleen. Niin. Mm. En halua maksaa kahta kertaa. Eli se sen verran, että sä katsot, että se ei ole ehkä ihan sitä huonointa laatua, mutta ei ehkä ihan parasta laatua. Se on keskihintainen, ehkä keskilaatuinen sellainen. Ja näin se usein on, että jos vaate on tosi tosi halpa, niin tiedätkö Inas, mikä on nukka? Ei ole. Nukka. Nukkumaan. Joo, ei ole sama. Nukka on sellainen, että kun sä otat sen ensimmäisen kerran pois pesukoneesta, niin siinä on jo sellaisia nyppyjä. Se, jos on ihan hirmu huono laatu, niin sitten se ei ole enää kaunis ensimmäisen pesun jälkeen. Niin, no, kotona ehkä ei haittaa, mutta keskihintainen voi olla, että on ehkä sitten vähän parempi laatu. Joo, mielestäni on hyvä keskihinta. Okei, joo, hyvä. Kiitoksia. Hyvä. Ja sitten vielä meillä on tämä yksi viimeinen, haluaisin vielä mielipiteen tästä eettisestä ja ekologisesta pukeutumisesta. Onko Ibrahim, oletko ajatellut sitä, että ostatko sä mieluummin sellaisia vaatteita, jotka esimerkiksi säästää luontoa, vai onko se trivial, ei ole tärkeä asia sulle? Joo, mä ostan ihan normaali, ei ole paljon. Jos mä ostan niin paljon, sitten se toinen menee. Pitäisi laittaa pois. Joo, no, mä ostan vuodessa noin 3 kertaa, 4 kertaa. Mm-hmm. Mä ostan vaatteita sitten. Joo. Kengät ja näin. Joo, onko se aina kun vuoden aika kesä loppuu, niin sitten tarvii syksykengät, ja kun joo, syksy loppuu, niin talvikengät. Joo. Ei ole niin hirveä paljon ostamaan, ja se ei ole hyvä.
joo. Se luonnossa. Joo, joo, eli sä yrität niin säästää luontoa, että et osta ihan joka päivä. Joo, sitten mullekin ei ole niin paljon hirveä, paljon rahaa. Sitten mulla on paljon vaatetta. Joo, sä et osta turhaa. Joo. Joo, ja mä ajattelen, että se on perusasia siinä. Joo, siinä. Hyvä, okei. Kiitos Ibrahim ja kiitos. Tope. Haluatko lisätä tähän? Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Mikä toi B? Joo. Joo. Millä se on etinen? Mikä se etinen? Onko se, mikä se englanniksi? Etinen on ehkä sellainen, että jos vaikka sä tiedät, että jossakin maassa esimerkiksi lapset tekevät vaatteita, niin sitten sä voi olla, että sä boikotoit sitä, sä et halua ostaa. Tai jos sä tiedät, että materiaali on sellaista, että se tuhoaa esimerkiksi, no en tiedä, onko vaatteessa sademetsää tai jotakin, tekee pahaa niin kuin luonnolle tai joku, niin se voi olla eettinen, ethical. Se on ekologinen tarkoittaa toi. Se on enemmän se luonto. Asia. Joo, tämä eettinen voi olla luonto, mutta se voi olla myös ihmiset. Että esimerkiksi, jos sä tiedät, että joku tekee vaatteita, käsityötä paljon ja sitten tai siitä saa tosi vähän rahaa. Palkka on tosi pieni, jos sä et halua ostaa sitten sellaisia. Mutta siinä on, me tiedämme kaikki, että siinä on monta puolta, että se voi olla tosi tärkeä asia sille ihmiselle, että hän tekee käsillä. Että, käsillä, joo. Niin. Mutta se on se vaan kalimpi ekologinen pukkeettuminen. Joskus se voi olla, kyllä. Joskus niin. Voi olla. Joo. No minusta tämä myös on hyvä idea, ekologinen pukkeutuminen, koska säästää ilmaa. Ilmanmuutos. Mikä se on ilmanmuutos? Ilmastonmuutos, joo. Niin, ilmastonmuutos. Mutta minä en vielä käytä tämmöinen, mutta mistä ostetaan. Mutta en mä tiedä, että tämmöinen idea. Mä ymmärrän, mikälainen tämä tyyppinen vaatteita. Niin, että mistä tietää, jos sä menet kauppaan, niin mistä sä tiedät, niin. Että mikä on sellainen. Joo, ja se on joskus tosi, tosi vaikea tietääkin. Et joskus on sellaisia kauppoja, joissa myydään. Niin. Mutta mä tiedän mun kotimaassa se... Meillä on tuo materiaali, tuo ananas, tiedätkö ananas? Ahaa. Se tekee tuo kulttuuripaita tai puko. Okei, mielenkiintoista. Eli siellä niin kuin kansanpuku. Niin. Tai kansan. Ahaa. Ei kansanpuku. Se on materiaali. Se on ananasta. Joo. Tai bambusta. Tai bambusta. Mutta se on sekota, mutta ei koko bambusta. Okei, joo. Tuommoinen se vaan kalimpi materiaali. Joo, joo. Ja nyt... Heinon nakkonen. Varmasti joo. En ole koskaan kuullut, että myös ananas voi olla. Se on tosi mielenkiintoista. Joo, esimerkiksi meidän kotimaa, se on tuo vaatteet, sen nimeltä. Se on Barong Tagalog. Se on pilipineillä. Kansalaisuusvaate. Se on Barong Tagalog. Se on Barong, se on R-O-N-G. Barong. Tagalog. Niin. Ja L pois. Tagalog. Onko näin? Tagalog. Oh, se on pilipineillä. Okei. Joo. Se on valkoinen, aina se on valkoinen, valkoista. Joo. Ajattelen, että se on varmaan ekologista. En tiedä yhtään, mutta se varmasti voi olla. Joo. Se on monta vuotta kautta tuommoinen.
Joo, okei, okay, hyvä. Kiitos. No sit vielä, kiitos. Haluatko Gwendoline vielä lisätä? Oletko samaa mieltä tai eri mieltä, tai onko sulla ajatus eettisestä tai ekologisesta pukeutumisesta? Minusta on hyvä, kun säästää ilmasto. Mm-hmm. Ja sellainen vaate, joka ei teke paha meidän ympäristö, on tosi, tosi hyvä. Mutta valitettavasti nykyään paljon vaate ja mä yritän ostaa mikä se on kierrätysvaatteita. Eli like second hand. Joo, joo, second hand. Joo. Joo, eli joo. Nyt on Kviini, netti on tosi huono. Mä en kuullut ihan kaikkia sanoja, mutta okei, ja nyt putos sieltä, mutta mä luulen, arvaan, en tiedä mitä Kviini sanoi, mutta valitettavasti nykyään monet vaatteet on sellaista materiaalia, että ne eivät säästä luota. No niin, Kviini, nyt ehkä. Joo, olen takaisin. Internet on noin. Joo, netti on vähän hidas. Netti on vähän hidasti, joo. Joo, mutta mä kuulin sen verran, että sä kerroit, että sä yrität ostaa kierrätysvaatteita, mutta sitten sen jälkeen, mitä sä sanoit vielä? Joo. Muistatko? Joo, se on niin kuin pieni asia, joka voi säästää meidän ilmasto. On hyvä. Joo, on hyvä tekeminen. Joo, säästää. Joo. Ehkä luontoa tai ja vaikuttaa ehkä sitten siihen, että luonto ei katoaisi meiltä. Joo, olisi meidän lapsille vielä ja lapsen lapsillekin. Kyllä, kyllä. Hyvä. Hei, kiitos paljon. Nyt meillä meni tunti jo tosi nopeasti. Toivotan teille oikein mukavaa iltaa, ja mä laitan nyt tämän rekordin kiinni, mutta sitten jos joku haluaa jäädä vielä kysymään jotain, niin voi kysyä, mutta kiitos paljon. Kiitos paljon, kiitos. Kiitos, okay. Iltaa jatkoa. Kiitos samoin. Ja kiitos, ja tää aika on. No moi. Tervetuloa.